No niin, terve. Hyvää keskiviikko huomenta. Mennäks metsää rymyämään Valmetin kanssa? Häh, mennäks? Tuossa kävi eilen kaupungissa pistävyn. Siinä on punaheltaa. Nyt on purupaalia. Tuolla on kaurasäkki. Ja turveostu meni vähän vikkaan, mutta on meillä vanhaa turvetta tuolla vielä edellisestä kanakerrasta ja on tuossa nyt vähän. Kuvittelin, että se olisi ollut semmoinen puristettu paali, mutta selvisi vasta siinä varasto-ovella, kun kantoi siis kyytiin tuota. Ei, no, pitää seuraavalla kerralla ottaa. On tuossa nyt ensimmäiselle kuivikekerralle ne kaikki tarvikkeet ja ruuat. Niin, yksi jää. Käyväs vielä kahto sisään. Näitä löytyy nyt runsaan määrin näitä armylippiksiä. Sua tilata, jos haluu. Näitä. Tilausohjeet löytyy siltä aikaisemmalta videolta. Se oli jossain maaliskuun, oliko se puolen välin paikkeilla. 25€ kaikkineen kuluinen kappale. Joo, niin tosissaan niitä lippiksiä annettiin. Runsaan määrin tilattaviksi, jos joku haluaa armyjä. Ihan tuoreet. Eilen tullut. Joo, lähdetään vähän kokeilemaan rymyämmän metsikkään. Siinä on tarvittavat tavarat. Löytyy tuo kypäräkki. Ja alamitti on tuolla, jos se lähtee kääntiin. Pakkasta on 3 astetta, vaan 4. Tää on nuri! No, kaatu se. Ei nyt ihan täydellinen, mutta sinne päin ainakin mihin yritin. Yeah.
ei oo kylmä ennä. Tuntui vähän viileiltä aamulla, tai kun tänne tuli, mutta ei oo ennä. Joo, se on mennyt noihin vanhojen runkojen yli vähän tuolta, mutta en viittinyt käydä tuonne päin kaatamaan, kun oli niin paljon kallellaan just tuonne. Ja huomasin jo tuossa ennen kuin rupesin katkaisemaan, että ollaan tyveestä. Sinähän se olisi vieressä seuraa. Tuo. Pumppaa sinä tiistissä. Siinä olisi nyt pari runkoa. Ei niistä täyteen tule, mutta on siellä tuossa alempana on pari kahoa äsken. Tai tullessa tänne. Pitää ehtiä, mistä tänne pääsee valametilla ja käy mättämään kyytiin. Päästäänkö myö tästä? Ei tarvis ihan ajaa noin kuusen juurien yli. Se tässä on kyllä huono. Tää melkein voi tämän tyveen jättää tänne. Ei tule mitään. Joo, eilen kävin siellä
uusi yritys keskuksessa ja tehtiin nyt ne kaikki suunnitelmat, liiketoimintasuunnitelmat ja laskelmat loppuun. Ja kaikki on valmiina sitä starttirahaa hakemista varten. En tiedä vielä haenko vai en, mutta jäänkö odottamaan sinne kesä-heinäkuun alaa vaihteeseen päätöstä vai? Ensi viikolla se melkein pitäisi päättää. Vai pistänkö yrityksen pystyyn ilman starttirahojen odottamista? No okei, se työ se homma. Eihän se ole kuin puolillaan kuorma. Pistetään kamat kyytiin ja ajetaan seuraava rungon luo. Eikös meillä ollut puhe, että vaijaita kuormia ei hae? Siinähän se on seuraa. Tehän meidän käy tämän kanssa. Se on nostettu juurakko. Ei se taida kyllä olla kiinni tuolla missään. Nyt alas. No en. Ei kehtois kyllä käydä tuolleen tätä pulia. On vähän työllistä ja vaarallista. Olisikohan sitä tuupattua valmiiksi, tulisikohan se alas.
Topi Pookin lähti lento. Nyt ollaan semmosessa rotkossa, että täältä jos jättää pois kuorman kanssa. Ihmettelen kovasti. Niin. Sitten me huomasin, että eihän se tullutkaan kokonaan pois. Katkes. No, katkotaan tää paksumpi tästä nyt ekaan. Melkein päästi takalasi osta. Melkein päästiin takalasi osta. No, kyllä se vaihtokunnossa olisi ollutkin sen verran vanhoja. Se olikin pitempi se latvasiippa. Ja sattui jäämään vielä auki tuollasi. Eipäs nakkoon tuosta nyt kyytiin. Ei varmasti kaikki mahu, mutta mitä mahtuu. Tulla siihen jotakuinkin täyskuolle. Tuosta olisi saanut kyllä vielä pätkä. Näyttää ihan kovaa. Pitäisi päästä siitä 30 senttinen pätkä kyytiin vielä ja lähti ajelemaan. Katsotaan miten selvitään. Se on melkoinen mäki tuossa. Päästäänkö täältä rotkosta pois? Ei tää nyt mikään pahaa paikka ole, mutta... Hyvin päästiin se alkukohta, ei tehnyt edes tiukka. Mikä on kuivia nuo, niin ei se ole niin painava tuo kuorma, miltä se näyttää. Jos olisi kaikki tuoreita, niin jäisi tulematta tuommoinen mäki. Sitten niin sitten nuo painot auttaa ihan hyvin keulilla.
eessä tää. Tää se on jyrkinmäki. Ei se kameraan näytä kovin jyrkältä, mutta tää on jyrkkä tää mäki. Tää viimeistään ottaa luulot pois, jos liikaa on painoa takaa. Ei siellä nytte oo. Ootko kuivia pölökkyjä, niin en oo paina paljon mitään. Tässä nyt joutui vähän matkaa ajamaan tietä pitkin. Tässä on niin vähän liikennettä kyllä tässä tiellä. Siinä on ollutko muutama 100 metriä. Röökitkin on vielä köyvissä kai. Joo, siitä reissusta selvitti. Eipä siellä ollut isompia mitään ongelmia. On siinä taas muutama pölökky halakastamassa. Joo. Eiköhän tämän päivän puuhommat ollut tässä. Ja no ei sitä ties, vaikka innostuu vielä halakomaan. Tää varmaan myöhemmin tänään jatkosta ja kanalaa vielä. Siinä nyt ei hirveästi enää olekaan sipistelyä ja viimeistelyhommia, niin se on valmis. Joo, pihapiirissä ollaan. Palataan asiaan. Ei kun morjesta.